Joo, saunan lämmityksen. Huhhuh, kyllä on ollut kuuma päivä. Saunan lämmitystä, joo. Oho. Oi. Kyllä. Ärsyttää nuo kaiken maailman selkäkivut ja kaikki. Varmaan johtuu tosta ylipainosta. Epäilisin. Ylipaino on kaiken pahan alku. Loppu. Kyllä sitä vähän voi olla. Ylipainoa, mutta sitten kun sitä on älyttömästi, niin ei sitten ei tule mitään. Ei tuu mitään. Se olisi vaan itseänsä saatava niskasta kiinni. Niskasta kiinni itseänsä. Saada ne kilot alas. Ei tuu muuten mitään. Kumminkin ikä alkaa olla jo sen verran, että jos tää tämmöstä on, että saa kärsiä noista selkäkivuista ja muista ton ylipainon takia, se musta tuntuu, että tulee kaikkea muitakin vaivoja. Musta tuntuu, että välillä on kaikkea muutakin. Vatsaan liittyvää ja muuta. Pitäisi myös liikkua, kun syö, niin pitäisi liikkua. Ei sekään, jos lopettaa syömisen kokonaan pelkkää vettä, niin ei sekään. Kyllä se liikkuminen on. Ja pitää läskit saada pois tänä kesänä. Se on ykkösasia mulla. Joo, mä lähden tästä saunan lämmitykseen. Näihin kuviin ja tunneihin.